No niin, se olisi taas ralli viikonloppu. Vuorossa olisi Saarijärven R-kuppi. Erittäin mielenkiintoista, koska en ole koskaan ollut Saarijärveä katsoa rallia, joten joka ikinen pätkä on mulle uusi pätkä, niin se on kyllä mielenkiintoista. Nyt on fokukseen vaihdettu vähän uutta pyörää, uutta nokialaista alle. Ja lamputkin on saanut vaihdettua. Ei muuta kuin reissun päälle sitten. Nyt on kello varttiin vaille 2 on perjantai päivä ja tänään olisi tarkoitus tietenkin ajaa reitti läpi ja illalla sitten kuulumiset, että miltä se reitti näytti. Ajanut ton EK1 läpi. Olihan sitten vauhdikas pätkä. Vähän ehkä turhankin nopea pätkä, että vähän alkaa olla lanssin riskiä noin nopealla pätkällä, että jos jossain menee, niin lähtee sitten kyydistä. Yksi vähän ehkä luonteesta poikkeava 1,4 kilsaaks oli. Semmoinen vasen oikee. Ei sekään nyt mikään ihan mahdottoman hyvä on mun mielestä. Pitää katsoa varmaan vielä inkkari vähän nopeutettuna. EK1 ei runkia ollut, joten menee suoraan EK2. Ja kisan paikkana tällä kertaa risteys oikee, joka kertoo jonkun verran reitin tasosta. Sitten lähestytään ensimmäistä kuvauspaikkaa, josta lähdin vähän liian aikaisin ja jäi tämä runki näkemättä. Ja sitten seuraava paikka, tuossa näin Pemarin takavalot ja tästä vähän leveäksi ja tuonne oikealle puolelle kyljelleen. Nyt EK2 maalissa. Olihan tääkin nopea, vaikka oli vähän pienempää tietä. Siinä on semmoinen kunnon suoria siellä pienenkin tiellä, aika rytkysiä kyllä. Yksi ehkä potentiaalinen semmoinen alamäkeen vasen. Ihan jotain pientä aukkoa siinä ehkä oli, mutta siinä on semmoista leikkausestettä, se oli suht semmoinen niinku ahas, ehkä linja siinä. Siinä voi olla jotain potentiaalia, mutta aika heikot näyttää kyllä, pakko sanoa. EK3, erittäin nopea tie, mutta tosi kivaa tietä silti. Aika niinku sellainen tosi selkeetä. Kolmas puolaskilsas oli ehkä sellainen joku vanha hakkuu vasen. Se oli ainoa, missä jotain potentiaalia. Että semmoista. Mutta ei ole kyllä mitään runkipaikkoja. Nopea tie. Ja voi olla kyllä aika semmosia hyviä flat out tilanteita. Jos on niinku yrkkää jollain. Ja ei edes pätkä kyllä silleen. Kuljettajalle varmasti kiva. EK3 ei siis runkia ollut. Niin hypätään EK4. Ja toinen kuvauspaikka. Aivan liian loiva mutka. Tässä seuraavassa tukkipino oikeassa oli varoitus lähdössä, mutta silti nykäinen spinni ja pemarit tukkipinoihin. Nyt EK4 maalissa. Ei ole kyllä ihan hetkeä ehkä tullut noin paljon lamppuja joku paikka. Kilometri lähestä hakkuu vasen oikee. On sit ihan pikkusen ison laulun paikka. Itselle tuli kyllä niin lamppu, että huhhuh. Sitten siellä oli vielä sellainen varma töksypaikka, pelto oikee. Sellainen suht varma. Noin nopeen kyydin. Niin kuin, vai semmoinen niin risteysilman merkki, että se sellainen peltovinkkeli. Aika jees. EK5 sprintti rytky otti tällä kertaa Peugeot 206. Ja vielä EK6, vähän ennen maalia, viimeinen kuvauspaikka ja Mantan nurin. Tästä tuli vielä ilmeisesti lanssit.
No niin, nyt on koko reitti ajettu läpi ja on sellainen kokonaiskuva reitistä. Joo, voisi sanoa, että kohtuullisen nopea reitti. Tuolla EK5:lla, minkä just äsken ajoin läpi, niin siellä nyt sentään oli vähän pienempää tietä ja vähän kapeampaa paikkaa ja tuommoista hitaampaa paikkaa. Muuten kyllä tosi nopea toi reitti. Ja EK2:llakin oli vähän semmosia johtaampia semmosia paikkoja, mutta tosi nopeeta. Löysin tämmösen Matoniemen, tämmönen paikka. Koitan saa nyt kalaa. Tällä viikolla on käynyt kerran kalassa ja tossa on mun saalis. Että totani, olisi kiva saada kala. Ensimmäinen rallikala. Kokeillaan. Tää on toki sata vettä, niin jätetään tää paikka, mutta ei tullut kalaa. Muutama heitön kerkesin tossa rallipuheluitten kanssa heittämään, mutta joo, ehkä menen nukkumaan. Huomiseen! Aika hyvää aikaa tuli autoa sisälle. Alkoi näyttää sata ihan täysiä. No, ei siinä, ollaan kohta nukkumaan ja huomenna aamu ostaa aamupalaa ja ostaa aamukahvia ja sitten varmaan tosiaan EK2:lta aloitus. Pitää nyt vielä vähän katsella videoita ja kaikkea, että onko ykköseltä kuitenkin helpompi aloittaa vai sieltä kakkoselta, miten tulee väliteitä, että nelonen on kuitenkin päätavoite ja olisiko niillä ollut vaan 1,5 tuntia EK2:lla ja nelosella väliä, niin ei siellä kauan kerkeä katsoa. Vai paljon on nyt olika? Joo. Joo. Nukkumaan. Hyvää huomenta. Aika hyvin tossa nukui. Kaveri vaan herätti kun soitti. Ei voi mitään. Kello on nyt 7. S-Marketti on auennut, mä en osta aamupalaa sieltä. Ja sitten, nytkin kello on noin vähän, niin kait mä ajan sitten toi ykkösen ja kakkosen vielä läpi, kun on tossa lähellä. Tää täytyy ainakin käydä tarkistaa toi EK2:n välitie, jos sinne menee, pääseekö sitä läpi. No niin, suunnitelma olisi valmis. Eli mä aloitan EK2:n pikkutieltä Alamäkeen vasen. Ja siitä mä sitten menen EK4:lle kilometrin lähdöstä hakkuu oikee. Ja siitä jos vielä kerkee, niin 6:n maalipään semmoinen vasuri. Siinä on suunnitelma. Yeah.
tää ei nyt mennä taas ihan putkeen tää ralli. Totani, ykkösellä lähi joku ehkä 10 autoa ennen kuin meni ulos. Ja sitten siinä välitien kohdalla 2 autoa myöhästynyt, että olisin nähnyt. No mutta sisähönö, ihan sama. Sitten tosiaan tuonne EK4:lle vähän ylioptimistinen ton yrkän suhteen, että voisi riittää tommoseen huimaan hakuun, mutta sitten siellä iski hirveen vesisade ja sateenvarjoja ja autoa. Nyt on matkalla EK6 ja saas nähdä, ei pian luovuttaa. Odotetaan suunnitelma. Olisi voinut mennä myös EK4:lle johonkin vielä parempaa paikkaa, mutta tuli nyt sitten tänne. Thank you.
Ai että, sehän meni loppujen lopuksi hyvin tää reissu. Viimeisellä pätkällä sit tuli onnistuminen, eli kaatonauhalle. Come on. Ja vielä harvinaisempi mantan kaato. Tosin silleen, toivottavasti siellä on kuskilla kaikki ok, että ilmeisesti lanssi haki sen pätkän jälkeen pois ja meni vilkut päällä ohi, että toivottavasti ei nyt mitään vakavampaa käynyt. Että selvii pelkällä tarkastuksella. Joo. Mutta se oli semmoinen ensimmäinen Saarijärven ralli. Vähän oli vaikeeta löytää runkia, mutta ensi kerran se on taas varmasti helpompaa. Seuraavana onkin sitten vuorossa vuoden, ainakin mun henkilökohtainen päätapahtuma, Sectoral Finland. Ja mä oonkin tässä nyt tällä hetkellä SM:n lähdössä. Ajan tänään SM:n ja Sahloisen Moksin läpi. Totani, ei jää sitten enää paljon kisaviikolle ajettavaa. Oikeastaan tuo lauantai-lenkki pitää ajaa kisaviikolle enää, että muuten on ajettava. Sitten näiden jälkeen. Mutta jatketaan sektorallissa sitten.